niin, terve taas! Meikäläinen on Kuutti ja tänään on viimeinen osa Sly 3 peliä, jota vihaan enemmän kuin omaa syntymääni. Joo, ja tämä on totta ja tämä tulee olemaan hyvin selvää tässä juurikin jaksossa. Tämä tulee olemaan pitkä paska, syntinen ummetuspaska, koska tämä on pitkä kenttä, jossa on vain tylsiä paskoja tehtäviä, paitsi muutama on ihan hyvä, mutta siis oikeesti. Ja täällä on Franssi minun henkisenä tukenani tosiaan, koska minä en selviä tästä yksin. Ja minä en todellakaan jaa näitä hänen näkemyksiään tästä pelistä. Minun mielestä ei tämä ole loistava peli ja kaikin vuodoin hyvin hauska ja viihdyttävä ja ehkä jopa parempi kuin Sly 2 tai tiettyinä päivinä ainakin olen sitä mieltä. Mutta nyt me aloitamme jakson ja katsomme hassun hauskan kutskenen. Kaikki nämä muistot johtavat mut samaan paikkaan. Murskautumaan kuoliaksi jonkun geneettisen kokeen nyrkissä. Aika nihkeä tapa kuolla. Sääli kyllä, kun meillä oli upea koplakin. Kopla, pikemminkin lauma häiriköitä. No, oli miten oli, me oltiin tiimi. Meillä oli kaikki mahdollisuudet, oltaisiin voitu menestyäkin. Olimme niin lähellä. Cooperin holvin ovi oli avautumassa. Mutta se tohtori M, jos oikeutta on, hän vielä maksaa. Olisinpa mä nähnyt, mitä siellä on. Kokonainen varasto suvun saavutuksia. Olisinko ollut sen arvoinen? Olisiko mun isä ollut ylpeä musta vai häpeissään? Hassua, mutta nyt lopun koittaessa mä ajattelen vaan, millainen pelkuri olin Karmelitan suhteen. Kun katson Bentleytä tai Penelopea, tajuan elämän tarkoituksen. Jos Karmelita olisi täällä, mä kertoisin, miltä musta tuntuu ja lopettaisin pelleilemisen. Pantaisin ammatilliset erimielisyydet syrjään ja katsottaisin, voisiko suhteemme toimia. Mutta nyt sitä ei tapahdu. Kunpa tämä tuska jo loppuisi. Toi on paskin jättimutantti hirviö ikinä, kun se ei saa yhtä Sly Cooperia muun serrettua. No, yritä itse tehdä rahoitusta. In. Millä rahalla se on rakentanut noin mutantit, kun ne kaikki rahat tosiaan huolavis? Honor Among Thieves. Oo, ne sano pelin nimen lopputekstit. Tää loppu tähän. Ai voi voi. No tämä ensimmäinen tehtävä, mikä täällä tulee, niin tämä ei ole niin kuin täysin perseestä. Tämän mä niin kuin hyväksyn jokseenkin. Katso, kello on 1:30 yöllä. Miksi? Se on aika epämääräinen aika toi 36. Ei me noin tarkkoja aikoja tarvita, ne ei niinku tee meille yhtään mitään. Olis mä voin sanoa, että kello 1:30 yöllä. Varkaat koikkelehtii. Toi on ihan paska toi mutantti. Se vaan karjuu tossa. Sen pitäisi tappaa Sly Cooperia parhaillaan, niin se vaan sinne elvistelee. Puhutaanko me tässä näiden ukkojen päälle? Puhutaan, koska ei ketään kiinnosta, mitä nää sanoo nää vitun tyypit tässä. Ja jos kiinnostaa, niin voi lukea. Sori niille, jotka niinku katsoo tätä läpipeluta tarinan kannalta. Me ollaan todella pahoillamme. Joo, näkemmin katsoo tarinan kannalta, niin ne vittuuntui minulle jo tossa. No tässä pitää käyttää tätä vitun lukitusmoodia, mutta ne vittuuntui minulle jo siinä Kiinakentässä, kun minä skippasin kutskeneja, kun ne oli tylsiä paskoja. Jos kiinnostaa ne kutskenet, niin voi lukea tekstitykset. Tai mennä katsomaan jonkun toisen läpipeluuta, vaikka Jakkiviimikon läpipeluuta. Siellä on kyllä hyvä laadukas läpipelu, parempi kuin joku. Emme mainitse hänen nimeään tässä uskonnossa. No kai sitten laitat jonkun hyvin kova äänisen beep äänen siihen. Kyllä, niin minä ajattelin tehdä. Minulla on sähköpistoli ja nyt täältä tulee näitä tohtori mulkku. Mutantteja. Onko tämä nyt se Crash Bandicoot? Se M ei ole lyhenne mulkusta. Kyllä on! Se ei ole mulkusta, vaan se on, on. Se on morjausta, koska tämä on niinku viittaus sellaiseen kirjallisuuden klassikkoon kuin Tohtori Moreaun saari, joka kertoo sellaista hulluista tiedemiehestä, joka tekee niinku
yhdistää ihmisiä ja eläimiä ja tekee niistä mutantteja siellä. Et ei varmasti se on siitä aiheesta, Oi paska karmelitta, minne sä putoot? Mitä sä teet? No niin, ja siitä aiheesta kirjasta on tehty myös hyvin paska elokuva, jossa... Mikä tää helvetin äijän nimi on? Jumalat! Yks äijän nimi, mikä tää vitu kummi se tää on? Marlon Brando, se on tohtori Murhe ja sillä on semmonen vittu intialainen kääpiöapina ihminen sen kanssa. Ja se näyttää ihan sieltä, se pistää se pukeutumaan samalla tavalla kuin se. Ja ne hengaa siinä yhdessä ja niin aamuihin perustuu South Parkin tohtori Mephisto. Voidaanko olla samaa mieltä siitä, että tohtori M:n design on ihan helvetin ruma? Miltä sen pitäisi näyttää? Eniten mua häiritsee toi väriskaala tossa. Katon noita värejä, noi näyttää niin helvetin kuin joku 6-vuotias olisi vaan valinnut jotain tussin liituja ja värjännyt niille jonkun valmiin muotin. No minä en oo, toisin kuin sinä varmaan, niin minä en oo paintilla niinku värjännyt päälle noita, että en oo testaillut muita väriskaaleja tolle, niin mä kyllä osaa kuvitella sitä niin minkään muun siis värisenä. Karvat on tollaista purppuraa, sitten siinä on turkoosia, punaista, siniset hanskat ja pöksyt, valkoinen paita, silloin punaisia diiteilejä, kultaisia diiteilejä, harmaita diiteilejä, toi on vaan tommonen sotku. Yksi iso sotku toi tohtori. No se on paviaani, ne on vähän värikkäitä. Se on mandrilli eikä paviaani. No just niin, niinhän mä sanoin, just niin, ne on vähän värikkäitä. Ja se on kato tohtori, niin kyllä se tarvitsee valkoisen labratakin. Ja limen veiri vihreitä, tää on ihan kuin joku paskat. Hahmo TF2:sta. Kattokaa kuollut pesukoja. Miten toi TF2 liittyy tähän? No kun TF2:ssa kaikki jotkut tekee niitä rumia hahmoja, että niinku tyhmiä hattuja. Niinku sillä kosmeettisilla ja sinellä niin. Pelleillä. Jo minä ajattelin, että niin, mitä minä... vikaa. Minä jo ajattelin, että mitä vikaa Team Fortressin hahmomalle. Ei, niissä ei ole yhtään mitään vihreitä. No niin. Minä tarkoitan niitä kosmeettisia. No niin, siis sitähän minäkin. Se on niinku game designi, hahmosuunnittelu, niinku taidon näyte, ne kaikki ukkelit. Kyllä, tästä olemme samaa mieltä. Kaikki ukkelit kuvastaa heidän persoonallisuuksia ja taitojaan, skillsettejä aivan täydellisesti. Ja Dimitri on ihan helvetin pitkä jätkä. Se on saatana kaksi kertaa korkeampi kuin Penelope. Toi sen uimalakki, joka se perii isoisältä, niin se on niinku kipa tossa päässä. Niin. Mikä helvetin takia Dimitri tarvitsee uimalakin? Ettei se hiukset kastu, sillä on semmonen Fleda muiste. No muistanhan minä sen Fledaa tietysti, no niin, ettei se kastu. Mä ajattelin, että... Niin, kato, nyt se on tunkenut sen kaiken sinne. Kyllä se äijä on saattaa olla niinku... sukeltaja, mutta hän ei ole unohtanut hänen niinku Disco Godfather saatanallisia rikollisjuuriaan. Hän haluaa edelleen näyttää tyylikkäältä. Minä juuri viime jaksossa pidin hirveän räntin siitä, että minun mielestäni se, mitä Dimitrille tehtiin tässä pelissä, on pahempi kuin mitä Penelopelle tehtiin Sly 4:ssä. Mä en tykkää siitä, että Dimitrille yhtäkkiä tuotiin toi vittu sukellusjuttu out of nowhere. Se on ihan helvetin paska juttu. Ai jaa, sekö vaan sulla? Siis Dimitrihän on paljon parempi hahmo tässä kuin kakkosessa. Siinä se vaan oli semmoinen kitisevä ukko. Ei, mutta Tässä siitä tehtiin paljon parempi, siitä tehtiin hauskaa, sillä on monia puolia, kun se auttaa sillä ja kaikkea paskaa. Heittää ei, hyvää settiä. Puolia saa olla monia, mutta minä en tykkää siitä, että äijä, jonka backstorissa ei ikinä ennen ole mainittu sukeltamista tai mitään vastaavaa, niin hän yhtäkkiä on mestarin sukeltaja. No ne tarvitsi sukeltaja, sillä Dimitrin arkilla piti olla jokin niinku payoff tästä tarinassa. Että niiden piti saada se siihen mukaan, siihen koplaan loppujen lopuksi, kun sitä oli niinku tyyliin vihjelty ja vilauteltu oltiin sitä vähän, että niinku se jotenkin piti saada mukaan. Koska Dimitri on semmoinen anorektinen luikeriini, niin... Ja se on kans helvetin pitkä, niin mihin siitä oikein on? Ei siitä ole mihinkään muskelimiestöihin, ei siitä ole aivotyöhön, kun se on vitun tyhmä. Ei siitä ole niinku tekemään trapezitemppuja niinku slainiin. Niin niitä piti keksiä joku ekspertiis sille, sillä mä en usko, että hänen muotitietoisuudestaan ja väärentämistaidoistaan on hyötyä tällä saarella. Ei, minä olisin halunnut nähdä, että hän haastaa tohtori Hemmen Dance Offiin.
Tää olisi ollut paljon parempi. Mä otan semmonen Chris-tyylinen vitun minipeli, kun Chrissinkin bossfightissa tulee ne vitun ne luistelut, taitoluistelun kohtaukset. Ja minä olisin halunnut, että kesken Slainia ja tohtori M:n eeppisen kohtaamisen, niin Dimitri olisi tullut sinne. Ja olisi vetänyt tohtori M:n kanssa tanssimittelyyn. No, se olisi ollut paljon parempi juttu. Ehkä onnistumme käyttämään tohtori M:n egoa hyödyksemme. Ja saamme hänet houkuteltua dance-offiin, mutta me tarvitsemme jonkun, joka osaa tanssia. Slai osaa vaan tangoa. Tää on niinku täydellinen juttu. Kyllä niinku nää sukellusammat olisi ihan hyvin voinut hoitaa sillä, että kurvu olisi sillä vitun murskaajalla lähtenyt vetämään. Voi vittu, tää vitun hait kuolee. Ei se olisi saanut niitä kaulureita sieltä merenpohjasta. Ihan hyvin olisi lonkeroilla saanut, sellainen kiva lonkero pick up minipeli. Se olisi ollut liian eeppistä. Ei Sly Cooper-sarja, millä saa mennä liian eeppistä. No se olisi kyllä ollut aivan helvetin eeppistä. Mä olisin toivonut niinku murskaajalla olisi voinut mennä vetää ton tohtori M:n monsterinkin paskat. Kyllä mun mielestä tässä on parempi finaali kuin muissa slaissa. Mun mielestä tohtori M:stä kun puhutaan, mun mielestä se on hyvä pahis. Mun mielestä se on todella hyvä pahis. Se on niinku pimeä versio Bentleystä, joka katkeroitui. Se on hyvä, mä olen samaa mieltä. Saanko spoilata? Kyllä kaikki nyt tietää varmaan. No kyllä kaikki nyt tietää tämän. No niin, kuunnelkaa ipana. Tohtori M oli Slain isän jengin aivot, niinku Bentley on Slain jengin aivot. Mutta sitten jos Slain isä oli kusipää tai jotain, sitä ei selitetä. Sitä emme saa selville, mutta kuitenkin jotain se teki, jonka takia tohtori M katkeroitui ikuisiksi ajoksi ja nyt aikoo niinku saada tuon Cooperin suvun holvin auki. Saadakseni kaikki rahat sieltä, mutta kuitenkin. Mun mielestä se on hyvä pahis, koska se on niinku synkkä versio Bentleystä. Ja tässä on koko pelin ajan ollut sitä Bentleyn epävarmuuksia siitä, kuinka hän elää Slain varjossa ja kuinka hänen pitäisi ehkä olla koplan oikea johtaja, kun hän tekee kaiken paskaa ja Slain vaan kerää kunniat, niin se hänen story-arkkinsa toimii ihan täydellisesti tämän kanssa. Nyt minä puhun vähän analyseeraavasti tässä. Olette varmaan tottuneet siihen, että heitä paskaa läppää, mutta nyt kyllä puhutaan vakavista asioista. Tohtori M on hyvä pahis. Joo, mutta hänen väriskaalansa on silti ruma kuin perse. Ei se vähennä se hahmon arvoa. Kyllä se vähentää vähän se hahmon arvoa, kun se näyttää joltain. En mä tiedä mies miltä. Möri on pinkki! No mutta Mörillä on... Virtaivot silti... ei oo pinkkejä! Mörillä on silti... Mitä väliä, jos siellä on vähän kirkkaat värit? Ei niin, siis... Ne värit ovat rumia yhdessä! Designerit ovat tehneet huonoa työtä! En minä tiedä, mitä siihen pitäisi laittaa minä. Tiedätkö, minkä takia he redesignisivat Octavionkin siitä sirkuspellestä mafiapomoksi? Koska se sirkuspelle näytti ihan vitun tyhmältä! No joo, mutta se oikeesti näytti ihan vitun tyhmältä. Ei tohtori M on läheskään sitä Octavio-sirkuspelletasoa. Niin, mutta nyt tähän ruudulle ilmestyy minun modaama versio tohtori M:stä, jolla on paljon siistimmät verit ja paljon parempi veriskaala ja kaikki on sitten minun kanssa samaa mieltä. Sen arvioin minä. Minä tulen sitä videon kommentteihin sitten sanomaan, että kuinka paska oli. Tässä on jostain syystä noin tekstit ja helvetin isot tässä tehtävässä. Tämä on paskin keikka koko tässä pelisarjan historiassa ja tästä ei päästä mihinkään. Tää on haastava, kun tää on niin typerä. Niin. Tää peli on täynnä paskoja keikkoja. Tässä oli oudot kontrollit. Tää peli on täynnä paskoja keikkoja, mutta tämä on kyllä worst of the worst. Ei ole täynnä paskoja keikkoja. Kyllä siinä on paljon viihdyttävämpiä tehtäviä kuin jossain Sly 2. Kun sä oot Sly 2 mennyt 100 kertaa lävitse, niin kyllä se alkaa maistumaan pikkuhiljaa kun mädältä puulta se, että niinku täytyy aina ne samat niinku mielenkiinnottomat niinku itseään toistuvat keikat niinku purra läpi joka ikinen kerta. Et kyllä näistä on paljon viihdyttävämpää sanoisin, että ainakaan ei mielenkiinto voi herpaantua. Tää on ihan täyttä paskaa tää, jossa niinku noit saakeli sakset vai leuvat, mitkä noi tulee, niin tässä on oikein. No ei toi nyt vielä mitään, mutta tämä on se vitun paskaosuus. Missä vitussa toi niin vitun kursori on? Ammu sitä nyt! Vittu!
No mutta hei, olisitko koskaan kuvitellut, kun Sly 2:sta pelasit, että hei, tää diskolisko, se tulee saamaan oman bossitappeluun seuraavassa peliä. Itse päävaista vastaan vielä veden alla. Hän ampuu harppuun alla hänen punaista palloaan, kun hän on puoliksi läpinäkyvässä paskakalassa kiinni ja ampuu laaseria veden alla. Niin olisitko voinut kuvitella? En tosiaankaan olisi kyllä uskonut noin, nyt turpaan siitä. Ai sääkeli, mulla on puolet elämistä, mä oon ihan varma, että mä tuun feilaamaan tän hyvin säälittävästi, tämän pomotaistelun. No ainakin sä pääset aloittaa tästä. Se on koska totta. Tässä on checkpoint, sillä Sly Cooper-pelit on maailman helpoimpia pelejä oikeesti. En osaa itse asiassa päättää, että onko tämä vai se tuleva lentokone paska paskempi tehtävä. Nämä on molemmat niinku ykkös- ja kakkosia paskuudessa. No sitäkin, sekin on niinku, you know, sekin on niinku maku asia, että niinku näkeekö ne sellaisena paskana, joka on täynnä tyhmiä kontrolleja, vai näkeekö se niinku enemmän haasteena, että vihdoinkin saadaan tässä laikuttaa. Tyhmät kontrollit ei ole ikinä haaste, se on vaan paskaa game designia. No se on totta, mutta minä yritän nyt tässä kuitenkin nähdä asioissa hyvät puolet, siis tämä on hyvä peli oikeesti. Kyllä mä tätä paljon mieluummin pelaan kuin montaa muuta peliä, jotka eivät ole Sly-pelejä. On paljon paskempiakin pelejä kuin tämä, se siinä olet aivan oikeassa. Mutta minä vain niitä en pidä. Ei tää ole läheskään niinku paskoimmissa peleissä, että kyllä sanoisin, että... Siis ei, tää on niinku... Ei todellakaan ole huono peli, mutta mä en vaan tykkää tästä. En minä osa... Ne kaikki pienet yksityiskohdat kasaantuvat sellaiseksi yhdeksi ryppäksi, joka vain saa minut ärsyyntymään aina kun minä pelaan tätä peliä. Tämä on oikeesti ihan helvettiä vittu. Mä oon... Niin päästä vähän yli puolessa välissä tämän vittu äijä helteestä. Nyt se saa vittu aseet! Mitenkä vitussa nää saatanan paskapyssyt väistetään? Mitenkä vitussa nää pyssyt väistetään? Kerro minulle! Pitääks niitä pyssyjä ampua? Ei. Kyllä mä aina tässä vaiheessa siinä niinku sen verran paljon helttiä saanut sieltä pois, että mä en niinku kovin kauan jää niinku tappeleen näiden pyssyjen kanssa. Ja voi toisekseen, perkele! Toisekseen mä en pelaa tätä tehtävää koskaan, kun tää niin paska. No niin, hyvä, että voidaan... No kato, no niin sinne, se, sieltä se pöristelee karkuun. Ei ollut vaikee. Miksi noi palat jää tuohon? No niin. Mä luulen, että niitä ei ollut tarkoitus jäädä tohon, tää on vaan huono pelisuunnittelu. Niin. Onko sillä... Miksi sillä on noin uimalasit, kun ei se laita niitä edes silmiinsä? No vaan swagin takia siinä. Oikeesti mä olisin paljon enemmän tykännyt, että ne sen konseptitaiden niinku uimapuvun laittanut sille, sillä on pelkät speedot, vittu. Hän olisi ollut paljon siistimpi oikeesti. Sain niin. Trofin nimeltä Ansaitsen natsasi, ja minähän totta kai luin sen, että Ansaitsen natsisi, ja mä mietin sille, että mitä vittu onko Dimitri Natsi konfirmi. No. Art imitates life. Olit suuremmoinen, sinä kusit tehtävän ja annoit tohtori Jämmälle sen kepin. No mutta ei se ollut... Eikö hetkinen, olihan se... Se minun piti hakea se keppi, unohdin jo, että mikä se minun tehtäväni on. Niin. Onneksi minun kihlasormukseni eivät niinku virran mukana menneet. Nami, anna mulle. No niin, siinä se... Ehdotteli siinä, juuri tuolle. Siinä oli seksivauvitsi niinku lapsille, että... Joo, Penelope kattoo taivaalle tolle vitu retardisti koko ajan joka paikassa. Koska Penelopesta ei ikinä tehty sille kunnolla pelattavaa hahmoa tähän, niin hänellä ei ole mitään idle-animationia animoitu. Jotenka jonka seurauksena hänet aina laitetaan vittu A-poseessa muun muassa noihin dia-esityksiin, ja sitten hän kattoo akkuratisti taivaalle, aina kun hänellä tulee semmonen animoimaton kohta. Tämä on minun päätelmäni, minun teoriani. Minun päätelmäni, että Penelope on oikeesti ihan idiootti, kun se ei osaa laittaa sponnaria oikein. Me mennään. Joo, Penelope on kyllä aika... Niinku oikeesti toi pampula, niin se on ihan väärässä paikassa, se niinku... Ei se toimi noin, että sä niinku annat hiusten hulmut ja sitten sinne päähän laitat tommosen pikkusen ponihännän. Ei se mene tollain, normaalit ihmiset ei toimi noin. Tää ei tai ole ihan normaali ihminen. Se onhan toi ihan kauheeta. Vai onko tää joku...
onko tämä joku hyvin ajateltu design choice, että Penelope on nörtti ja sosiaalisesti akvardi henkilö, niin hän ei osaa tietenkään ponihäntää pistää itselleen. Sen takia hän pitää, sen takia hän pukeutuu koko ajan kurahaalareihinkin, että hän on niin kiusallinen ihminen. Eikö se selä? No niin, tämä on Pandakunkun aika loistaa. Tämä on se juttu, mitä Pandakunku tuli tekemään tänne. Hän ampuu yhden ohjuksen ja hän lennättää auton tonne radalle. Tämän takia me tarvittiin räjähde-ekspertti tänne. No olipa hyvä, että hän tuli mukaan, sillä mitä hän olisi tehnyt, jos hän ei olisi ollut koplassa. Niin, olisi jäänyt nämäkin ovet no avaamatta ja tehtävät tekemättä. No kyllä varmasti, niin, jos toista. Kyllä jokaisella koplan jäsenellä on tarkkaan harkittu tehtävä. Ihan hyvin, jos Penelope kopterilla on voinut kulettaa tämän auton tänne radalle. Ei, kun se kopteri kuoli. Missä? Se kuoli, kun bensa loppui siinä kohtaa, kun se pelasti Myrin. Sen jälkeen se ei käyttänyt sitä näitä. Ei, kun se käyttää sitä täällä tohtori M. saarella, kun se vetää ne norsut sieltä. Ai niin joo! Ei se käyttää sitä täällä, niin. Ei se kopteri mene siitä rikki, että bensa loppuu. Se oli viimeinen kerta, kun me näimme se. Niin, mutta periaatteessa viimeinen kerta periaatteessa, no joo, kyllä. Että täällä ei ollut oikein mitään järkeä tälle, että Pandakunku. Pandakunkulle piti keksiä jotain turhaa tekemistä, koska ne älyis, että Pandakunkku on niin specific. Ne keksi sille niin specific paskan gameplay-tyylin, että hän sopii vaan tietynlaisiin tehtäviin. Ihan hauskaa se on siinä yhdessä tehtävässä. Ei se ei ole hauskaa enää siinä toisessa tehtävässä, mutta yhden tehtävän ajan se on hauskaa ja se on ihan fine. Ei, se vampyyritehtävä on paska, koska siinä pitää vaan seistä paikallaan, käännellä kameraa ja pitää R1 pohjassa, tai mikä se nappi olikaan, ja päästään irti väliin. Kyllä mä tykkään siitä, mä tykkään koikkelehti Pandakunkussa. Njääu! Okei, joo, ei siinä ole. Mitenkä sinemaattisia shotteja, kun auto lennähtää antenneista läpi. Mitä varten nämä tämmöiset radat on? Tohtori M on ollut vaan tylsistynyt jonakin päivänä ja se on ollut silleen, että minä haluan ajaa trollia tämmöisellä mikroautolla. Minä haluan rännejä tuonne radan ulkotuvan ja siellä ajaa autoja sitten. Minä haluan rännejä, jos ajaa autoja. Olen aina halunnut sitä Hot Wheelsia. Teepä tällaisen kilparadan sitten sellaisille. Ei, nyt se löi selvissä syy, minkä takia se on Katkras Lain isälle ollut aina. Slain isä, niillä oli semmonen, nekin oli lapsuudesta tuttu ja varmasti, nekin varmasti orpokodissa tapasivat toisensa, niin niillä oli siellä semmonen autorata, just tämmönen, ja sitten Slain isä aina omi sen autoradan, kun tohtori M oli sille, minä haluan leikkiä silleen, myös Penelope kattoo vitun idiotisin taivaalle. Ja sitten kerran Slain isä vaan rikkoo sen vitun autoradan, ja tohtori M ei ikinä saanut leikkiä silleen, niin sen takia hän katkee. Hyhy, Shashy Girl, no niin. Ja nyt tulee tämä sinun toinen lempitehtäväsi. Voi kyllä, tämä on ihana. Sly Cooper pääsee vihdoinkin tekemään jotain. Että nyt ollaan, nyt loppu niinku turhat lisähahmot. On aika Sly Cooperin taas seikkailla. Ja kukaan muu ei saa seikkailla enää tässä loppupelissä. Se on muuten hyvä, että oikein enpä sanokaan, se tulee ihan just. Mä olin sanomassa, että se on muuten ihan totta, että nyt ei enää mitään turhia lisähahmoja tuutta ja tulee vaan näitä alkuperäisiä koplan jäsen. Mikä nappi se oli ympyrä? Mä unohdin melkein, että mikä nappi se oli, millä väistää. No paska toi! Toi prediktas on mun vitun pyörähykseni, toi vitun paska. Pandakunku tekee vielä yhden viimeisen urotyön tekee, niin. Minkä takia se ampuu sen kärry sinne? Miten ne saa sen kärryn sieltä pois? Ne jättää se siihen. Mutta siis olipa hyvä, että Pandakunku tuli mukaan, sillä ne ei olisi sitäkään saanut sinne. Olisi pitänyt kantaa olisi pitänyt kantaa puntata tonne vuoren huipulle ja se olisi vienyt turhaa aikaa. Mutta kun ei missään vaiheessa näytetä tätä, miten ne hakee sen faunun sieltä pois. Näytetään vaan, että se saatana saari murtuu, sortuu. Älä nyt spoilaa, kyllä ihmiset näkee sen. Puhutaan siitä sitten. Ei me enää muisteta koko asiaa siinä vaiheessa. No ehkä meillä on paremmat jutut menossa silloin, mutta nyt mä sanoin se, mitä mun piti äsken sanoa, mutta mä unohdin, mutta muistin nyt taas. Kato, kyllä mäkin muistan asiat. Niin, Pandakunku...
Ei Pannakunkku! Ei Pannakunkku, vaan tohtori M! Voi vittu, kiitos kun puhuit Pannakunkku, sinun mä sekoitin ne haamus, ne on niin samanlaisia. Niin, tohtori M! Ei Pannakunkku, tohtori M! Tohtori M tietää nyt tässä vaiheessa, että noin vitun kopla on tuolla. Minkä takia se ei lähetä porukkaa etsimään sitä niiden saapumiskulkuvälinettä ja vittu tuhoamaan ton laiva, kun se on tehty vaan puusta, ne voi yhden tulitikun heittää siihen ja koko paska palaa ja uppoo merenpohjaan. Sinulla on hyvä pointti, tohtori M on niin. Aina vitu idiootti. Niin, minkä takia tohtori M niin kun se vaan rakentelee lisää mutantteja ja heiluttaa kikkeliä ja koikkilehtiä niillä ympäriinsä, mutta ei se vaan yhtä karnalaivaa saa tuhotuksi. Niin. Mutta on se hyvä pahis silti, parempi kuin joku Chris. Ei, Chris on lyömätön. No se on kyllä totta. Siis kyllä tää finaali tässä on parempi kuin ykkösessä ja kakkosessa sillain, että siinä suhteessa, että kakkosessa niinku, on niinku, se on se Hub World pakko pistää siihen, niin ei ole semmoinen kiireen tunne, että ollaan matkalla Pariisiin ja koko maailma kuolee ja lapset itkee, mutta siinä ei tunnu niin olevan yhtään kiire, kun niillä on aikaa kuitenkin varastella ja etsiä pulloja siinä ja kaikkea. Se voi tehdä ne milloin haluaa. No tässä nämä tehtävät tulee tälleen putkeen, niin tässä tuntuu sillä, että jotain tapahtuu. Ja ykkösessäkin menee tehtyät putkeen, mutta meillä on niin alikehitetty pahis, joka niinku paljastetaan vasta hänen viimeisessä keikassa, niin siinä ei ole mitään munaa ja pointtia siinä taistelussa, että se ei tunnu jotenkin sillä eeppiseltä, se ei tunnu niinku merkitykselliseltä se viimeinen bossi. Minä kuolen ihan. Ja Thieves in Timein viimeinen bossi on vaan Quick Time Eventin, se peli on muutenkin ihan perseestä. No mitenkä sinä Thieves in Timein lasket pelkästään sen final bossin, mutta näihin muihin sä lasket niin koko viimeisen kentän? Niin kun ei siinä ole kunnollista viimeistä kenttää. Siinä onhan se, siinä justiin samanlainen siinä osa niitä vesiä, tekee kaikki hommansa. No joo, mutta se on vittu mä kuolin ja kaikki 20 pitää tappaa uudestaan! No niin, mitäs? Sen siitä saat, kun yrität puolustaa Thievesin Time. Se ei tästä videosta käy ilmi, mutta mun lagaa niin helvetisti tää sun kuva ja äänestä. Mä en kuullut yhtään, mitä sä just äsken sanot. Jaha, no minä vain tokaisin, että tämä on niin erilainen kaikkiin muihin slaipeleihin verrattuna. Ei kuule vieläkään. Aha! Kuule vaan, kun sun äänis katkeilee ja pätkeilee. Jota sä siellä selität, varmaan puhut Thievesin Timesta. Kuuletko sinä minua nyt? No nyt minä kuulen. Joo, niin. Minä vain sanoin, että tämä, että Sly nelosessa sentään on sitä Sly Cooper-fiivistä, kun siinä on pulloja ja varastettavia aarteita ja muutkin collectableja. Tämä tuntuu ihan eri pelisarjalta, kun tässä on niin paljon näitä kaikkia paskoja minipelejä, mitä ei ole missään muualla, kaikki lentokoneet ja muita tällaisia. On Thieves in Timekin täynnä tosi paskoja turhia minipelejä ja kamoa. No, mutta ei mitään. On sekin täynnä niitä. On niitä varmaan enemmän kuin tässä. Anna muutama esimerkki. Siinä on se helvetin kalastusminipeli. Siinä on koko ajan niitä hakkerointeja. Jokaisesta tehdään semmonen saatanallinen show, vaikka ei tarvitsisi. Sitten siinä on se Bentley-autotehto, jota käytetään. No okay, tästä 3 kertaa, mutta kuitenkin sitäkin käytetään vaan niin pienissä pätkissä. Sitten siellä on niitä tykkiampumistehtäviä. Sitten siinä on se metsurikisat. Sitten siellä on, on siellä kaikkea. Sitten siellä on ne vitu mörin treenaushomma siellä keski. Mutta tiedätkö mitä, suurin osa noista on yksittäisiä minipelejä, joita niinku saa olla. Tässä nää on niinku tällainen monta kertaa toista. Aika hyvin sattui, just kun alat puhumaan, niin nyt alkaa pätkittää. Voi vittujen kevät! Mutta kun ei tämä tunnu Sly Cooperilta, kun se on saatana lentokoneessa ja jossain saatana no, sitten, jatka puhumista vaan, mä sanon sitten, kun mä puhun. Ole. Laula vaikka jotain. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siis itsekin. Ehkä mä laulan enemmän jotain, mihin mä muistan sanat. Mihinkään mä muistaisin sanat, joku hyvä biisi. Ei älä lennässä! Slay törmässä, voi helvet! Minkäköhän olisi semmonen hyvä biisi? Tässä tulee teninin ja tuota tulee taas yh, kah, kohne.
jengit pannaan lakoon ja alas tunneliin. Tää on meininki. Ei tästä oikeesti tuu siis tästä ei oikeesti tuu yhtään mitään. On tämäkin vierailujakso. Kun en puolet ajasta saa selvää mitä... No saatko sinä nyt minusta selvää? Haloo. Haloo. Nyt katos videokuva. Niin, minä sammutin sen videokuvan, josko se auttaisi tässä. Okei, selvä. No, minä en voi sitten enää kommentoida, mitä siellä no, kuuletko sinä minut nyt hyvin? Kuulen. No hyvä. Koska se ilmeisesti vie minun nettiäni liikaa tuo videokuvan jakaminen, niin sä oot elää pimennossa nyt sitten. Ei mitään. Mä muistan tän pelin sydämestäni, kun tää on niin ikimuiston ja hyvä. Ja minun lapsuuteni peli parempi kuin joku tiivisin tai niin kyllä mä nyt osaan sieluni silmin nähdä, että mitä siellä tapahtuu. Nyt sä tappelet sitä valaskärpästä vastaan. Joo, ja minä voitin sen, koska tämä on aivan nauhoittava. Ja sitten se laittaa paitteensa ja yrittää. Mistäs me nyt oltiin puhumassa? Eikö tämä joku uusi aihe? Joo, hyvä on. Mä ratkaisen tämän nyt kasvotusten. Mistä tohtori M on löytänyt noin isot sudenkorentusiivet, jotka laittaa tuohon valaase? Se teki sinne geenimanipulaatiolla, se otti sudenkorennot siivet sitten suuren sinne jotenkin. Tai sitten ne ei ole oikeat siivet, kun se on puoliksi robotti kuitenkin. Nyt tulee se suuri paljastus. Itse peli, kuten isäsikin, sä et tiedä mitään. Sä et tiedä mitään muistasta, mutta minä olen sinun isäsi, minä... Pistin spermapankkiin vähän spermaa ja sitten se laitettiin sinua äitiisi ja minkä sattuma minä päädyin työskentelemään sen isäskarsiossa. Ja niin minä ajattelin, että kun sinusta tuli kuitenkin pesukarhu eikä sinusta tullut mikään apinakarhua, kun minua ja sinun äitisi DNAt menivät yhteen, niin minä sitten päätin omistaa eläväni geenimanipulaatiota tehdä itselleni täydellisen pojan. Tämä oli aika... Mä en voi ottaa tohtori M vakavasti, kun mä nyt otin puheeksi toi sen veriskaalan ja toi näyttää niin vitun sotkuselta. Mä en... No voi herran tähären oikeesti. Kyllä! En voi ottaa hahmoa vakavasti, koska hänellä on väärät värit. No kun toi näyttää oikeesti keskeneräiseltä, toi ei näytä koordinoidulta ja suunnitellulta. Toi näyttää vaan, kun siinä olisi joka... Se näyttää, kun siinä olisi vaan otettu joka ikisen... Cooperin Koplannin jäsenen jotain väriä ja laitettu johonkin kohtaan sitä. No se johtuu ihan vaan siitä sen naamasta, kun se on mandrilli. Ne on semmosia elukoita. Ja se muuten on aika niinku tasapaksu. Sillä on purppura iho, siniset pöksyt ja hanskat ja valkoinen takki. Mutta sitten sillä on se leivänpahdin päässä, mutta sille ei voi mitään. Se on hahmopäätös, että niinku hei, tehdään pahis, jolla niinku leipää kasvaa päässä. Olisi siihen voinut paremmat värit keksiä. No minä odotan tosiaan, että minä näen sen sinun paremman väritetyn versioon. Kyllä, ja nyt pandakukku Allahu Akbaran vaunun tonne Cooperiholviin ilman mitään järkevää syytä. Mä en usko, että pandakunku on muslimi, koska hän asuu ja se on syntynyt Kiinassa. Kyllä hän on. Kommunistisessa Kiinassa, jossa uskonnot on kielletty. Ainoa syy. Sehän on ihan turhaa paskaa ja se ei edistä omaisuuden uudelleenjakoa millään tavalla. Mutta nyt olemme päässeet kaikesta paskasta ohitse. Thank God, meillä on enää vain kaksi hyvää tehtävää ja final bossi. Mutta sitä ennen... Mikä niistä ei ole hyvä tehtävä? Kaksi hyvää tehtävää ja final bossi, siinä on kolme tehtävää. Niin. Eli final bossi on huono. En minä niin sanonut, minä vain... No niin, hyvä, siis minä ajattelin. No niin, mut kuitenkin, nyt tätä et voi kieltää. Nyt tulee pelin paras keikka oikeesti. Tää on varmaan... Tää on just se, mitä niinku... Kaivataan. Tämmönen temppurata tähän, niinku hyödynnetään slain taitoja. Tää on oikeesti hyvä keikka. Tämä on hyvä, parasta. Tästä minä pidän. Tätä olis saanut enemmän. Tämä on ihan hieno kyllä. Mutta vitun 3D-ominaisuus. Ja sitten tässä on kiva, kun tässä oppii pikkasen noista slainisiisistä. Ja sitten ajattelee, että wow, kyllä on siistiä, mutta en haluaisi nähdä peliä, jos me pelataan niille, ne kaikki paljastuu vitun kusipäiksi. Lapsellisiksi kusipäiksi. Ja idiooteiksi. On tää kyllä aivan. Jotka ei oikeasti osaa yhtään mitään. Se kaikki oli valetta. Mestarivarkaat, my ass. Joo, ja minulla on villi loikka, joka tekee tästä
Cooper Holvista vitusti helpomman voi paskaa. Minä hyppään ensimmäiseen vesiesteeseen ja kuolen sinne noin sentään. No niin, mistä tämä saa energiaa, tämä Cooperin Holvi? Mistä se, tämä saa virtaa kaikille näille laitteille? Oi vittu, mä Sitä voi kuvitella, että siellä niin kun on siellä taustalla on niin kun jokaisen aikakauden omaa toimintaa paskaa siellä niin kun siellä on vähän modernimpien esi-isien niin kun sähköpiirejä, sitten siellä on Slain Victoria-ajan esi-isän joku steampunk juttu siellä, että se niinku toimii höyryllä, niin hän ei vehkeensä. Minkä näin näköistä? Näin voimme kuvitella tällä tavalla niinku lorea keksiä päässämme. No okay, otetaan tämä. Minkälaista energiatuotantoa käytettiin keskiajalla ja muinaisessa Egyptissä? Lihasvoimaa. Siellä niinku on pieni salainen huone siellä Cooperin Holvissa, jossa niinku asuu niinku orjia, jotka niinku on vuosituhansien ajan niinku pannuja aina saanut uusia lapsia. Vain jotta ne voisivat pyörittää siellä vipua, jos joku sattuisi tulemaan sinne ja painamaan nappia, joka osoittaa heille, että hei orjat, insestiorjat siellä, 1000 vuotta vanhoja, nyt alkaisi pyörittäkää sitä vipua siellä. Joo, aika hyvältä. Ne kasvattaa porkkanoita siellä, niin ne on elänyt niillä. Ne ei saa lähteä sillä, muuten ne kuolee. Joo, ne on liian tottunut elämään niissä olosuhteissa, ne aivot räjähtää ja se nousee maan pinnalle tuolta enää. Tai kuka tietää? Siellä on Slain niinku isänkin oma paikka. Ehkä se niinku otti työksen niinku uudelleen ohjelmoida sen kaiken. Me ei tiedetä, miltä se paikka näytti. Esiin silloin, kun siellä oli vain se keskiaikaan asti, siellä oli vain Sir Galettin paskaan asti tehty. Ai niitä. Paska! Missä vaiheessa Slain isä muuten meni käymään täällä Holvissa? Kun hän varmaankin... No... Sillä oli varmaan elämää ennen kuin se kuoli, jotta Sly Cooper-pelit voisi tapahtua. Sillä varmaan oli elämä ja aikaa. Kyllä mä mietin, mutta siis jäikö hän niin kuin varkaan hommistaan eläkkeelle, jotta hän voisi jättää vehkeensä sinne Holviin. Niin, koska hän selkeästikin kuoli, kun hänet murhattiin, niin hän kuoli aikaisemmin, kun hän olisi olettanut. Niin hän oli kuitenkin jossakin vaiheessa jo käynyt... Kenties jo ennen kuin hän hankki Slain, niin hän oli tuolta käynyt jo siellä Holvissa. Mistä se hankki se? Hän adoptoi hänet orpukodista, koska Slaihan oli orpukodista katoisin, kuten muistamme. Mutta se orpukoti ei ollut hassumpi. Mutta sitten he olivatkin hänen ensimmäiset adoptiovanhempansa, mutta... He molemmat kuolivat, jotenka se ei viedä takaisin. Se Bentley ja Möri on siellä, no tervetuloa takaisin. Niin, kyllähän me tiesimme, että ei mitään ikinä adoptoida. Olet viikon poissa, mutta mitäs tässä? minä sain tikun sormeen, mitäs sulle meni? Totuus, että Sly oli ihan normaali. Normaali pikku poika, joka halusi vain rakkautta ja hoitoa, mutta sitten... Hoitoa. Niin. Minä alan hoitoa minun kleptomaniaan. Koko ajan on pakko varastaa. Niin, mutta tosiaankin sitten hän muutti viikoksi varkaiden luokse ja... Luki niiltä muutaman kuvakirjaa ja nyt hänen päähänsä on sitä varasjuttuja. Ja hänellä päätti lähteä varhaiden kavereensa kanssa ryöstöretkille. No ihmekä, että niinku Sly ei saanut avattua sitä ovea ekas tehtävässä, koska sen voi avata vain oikea kuuppi. Niin. Kaikki kato tiivistyy, kyllä parempi lore on kuin tällä pelillä itsellään nyt nämä. Älä viitti! Tässä on parempi lore kuin jossain saatana Thieves'in Timessa, jota rakastat niin paljon, että... No siitä mä oon täysin samaa mieltä. Siinä ei tarinallisesti ja lorellisesti mitään jää. Niin, se on ihan täyttä hevon huttua, saakeli. Enkä minä rakasta Thieves'in Timea, minä vaan pidän sitä kyllä, enemmän. Kyllä, kyllä rakastat. En rakasta. Sinä olet kyllä huono Slyfani siinä tapauksessa. Jos en rakasta Thieves'in Timea. Jos rakastat Thieves. Mutta kun minä just sanoin, että minä en rakasta Thievesin. No jos pidät siitä ylipäätänsä, kyllä sun nyt pitäisi tietää, että se on pyhäin häväistys, jos tykkää Thievesin Timesta. Sä et voi sanoa itseäsi oikeaksi Slyfaniksi, koska se meidän kaikkien lapsuudet se peli. Muuten sensuroitte ja sillä sä saat niinku sanktiota ja toi tulee pummittelemaan mulle joskus myöhemmin. Varmaan hommaavat mulle potkut Mäkkärin kassalta, kun sanoin
joskus kerran. Laita jokaisen sanan päälle, piippi sitten sopii. Hyvä on. Mutta... I guess mä en sitten ole oikea Slyfani. Niin. Niin, minä en ole Slyfani. Se on oikea Slyfani vain, jos niinku sun mielestä Sly 2 ja 3 on parhaita. Sly 1 on ihan hauska, mutta se ei ole niin ihan paras sen takia, koska siinä ei ole niitä gameplay-elementtejä, joista Sly-peli tunnetaan. Ja sitten sä et odottanut 5 pitkää vuotta, nyt kun sitä ajattelee, se on aika vähän aikaa. Sä et odottanut 5 pitkää vuotta, että niinku... julkistettais Sly Collection ja sitten olet sillä ihan kikseissä ja sä et odottanut niinku vuotta, jotta niinku julkaistais Sly 4 ja sä olisit itsekin kikseissä, jotka sä odottanut sitten enää 2 vuotta siitä, jolloin tuli Steve's in Time vain, jotta se ottaisi sinua naamasta kiinni ja painaisi paskakasaan sitä, kunnes et saa henkeä enää. Sitten kun olet tukehtumassa siihen paskan määrään, se vetää sut pois siitä kasasta. Sä saat happea pienen henkäyksen napattua ja se sitten sylkee sun naamalle ja sanot, että varsinainen munahäiriö, ja sitten se painaa sut takaisin siihen. Sitten se karjuu sun korvaan niin kuin koko ajan, että täältä tulee Chris, täältä tulee Chris, täältä tulee Chris, täältä tulee Chris. Ja sitten sitä jatkuu, kunnes se niin kuin on saanut tarpeeksi. Vittujen kevät! Ei saatana, mähän kuolen tähän yhteen. Hyppy kohtaan! Ei! Oikeesti kuoli täältä. Mulla oli täydet elämät, mutta hyppäsi hutiin. Onneksi tässä on checkpoint. Ja sitten Sansarukevsin ukot, niin sen jälkeen, kun sä sitten makaat puolikunnan siinä maassa ja niinku henkihieverissä siinä olet yrität ryömiä pakoon, niin ne seuraa sua ja tökkii sua tikulla perseesi ja sitten kuiskii sun korvaan, että Sansaru Games on todella Sly Cooper-pelien suuri fani ja halusimme tehdä parhaan mahdollisen Slyn ja olemme aina halunneet olla paras juttu koskaan ja me olemme suuria Sly-fania ja sen takia me halusimme tehdä tämän pelin, sen takia me saimme tehdä tämän pelin. No älä huoli, kohta... Sitten ne potkaisee sua päähän, lähtee pois, sitten kun sä heräät ja menet kotiin, sitten sä luot netistä, kuinka Sansaru Games on tekemässä Sonic-peliä ja sanovat siinä haastattelussa, että Sansaru Games on Sonic-pelin suurin fani. Siis aiemmin Sonic-pelit on meidän suosikkipelejä. Olemme niin onnellisia, että pääsemme tekemään tätä Sonic-peliä. Mitä mä olin sanomassa? En mä muista enää, mitä mä olin sanomassa. Mä olin sanomassa varmasti jotain tärkeää. Niinku aina. En laski sen varaa, mutta missä sä nyt oot? Kuitenkin nyt on Cooperin holvi suoritettu. Peli loppu tähän. Paitsi, että ei loppunutkaan. Se olisi voinut loppua siihen, että ovi menee kiinni ja sitten tulee kiertojan ääni. Jotkut ajattelivat, että tämä olisi lain loppu. Jotkut ajattelivat, että vittu saatana. Se siitä dysfasia, kun puhe perheenpäin persettä. Niin, aivan. Olin sanomassa sitä, että kohta kuitenkin saat uutta valituksen aihetta, kun tulee se Sly-sarja piirrettyä. Niin. Joka on kuulemma suunnattu niin kuin ala-asteikäisille, joka saman tien pilaa sen koko paskan. Toisaalta nämä... Toisaalta kuin... Niinku... Millä tavalla se on ala-asteikäisille? Jos se niinku rating on joku PG, parental guidance, niin se tarkoita sitä, että se on niinku pikkulasta. Ei, kyllä siellä sanottiin siellä niinku infosivustolla, että se oli niinku suunnat, että se oli niinku for... Mikäs, ei se ollut preschool, vaan siitä ylempi se vituun. Mä en muista, että englanti ei toimi, mutta... No, minä menen itse katsomaan, minä en usko tätä. Minä muistelisin näin, olen 86% varma tästä asiasta. Että te voi tehdä väkivaltaisesta antisankaririkollisesta niin kuin eskarilaisten sarjaa. Targeted towards 6-10-vuotiaat. No niin, katso. Mitä mieltä olet tästä? 6-vuotiaalle targetettu ohjelma. 11-minuuttisia show-jaksoja, niin. Aika lyhyet siinä sitten. Minä tässä hakkaan näitä vartijoita. No eihän se ole sillain niinku, että niinku meidän Sly Cooper-muistoja ja meidän suosikki pelisarjaa me ei oltaisi jo raiskattu. Niin, toisaalta jo näillä alkuperäisellä niin. Kolmella, niin näillähän on se niinku +3 vai PG, mikä onkaan kaikenikäisille tarkoitettu ikärajoitus myöskin. Ja nämä on ihan hyviä silti.
se ei ole niin selkeä kuin tässä. Tässä ne oikeasti sanoo, että tämä on suunnattu pikkulapsille. Niin. Mutta se, niinku, se rating, joka Slipeleillä oli niinku +3, ei se merkitse mitään. Niin, se oli... Siinä on veikeitä, veikeän näköisiä piirroseläimiä. Totta kai se on niinku PG. Ei se millään vitulla voi olla +16, ellei siinä oikeesti ole verta ja väkivaltaa. Ja nämä rapuvittulaiset on vittumaisimpia vartijoita, koska ne blokkaa kaikki jopa mörinlyönnit. No niin, tässä tulee taas sitä haastetta tässä vaiheessa peliä kehiin, että... Onko minulla liekkinä? Möri, olet ratkaissut ongelmasi aina vain 2 kertaa painamalla 4 vartijaa päin. No miltäs nyt tuntuu? Et voi enää tehdä sitä. Minulla on raivosyöksy, jolla vedän nuo kaikki rotkoon yhdellä napin painalluksella, että ihan hyvältä tuntuu kyllä. Ei siinä mitään. Tämä on... Kannattaa hyötykäyttäjiltä kätkettiä, kun sitä varten mentiin. Ei perkele! Niitä oli jäljellä! Mä just sanoin, että tämä taitaa olla viimeinen. Mä taitaa olla viimeiset tyypit ja mä kuolen siihen. Siihen tietoon kuolet, että minä olisin halunnut hakata niitä vielä kuinka monta. Oi vitun Möri, saatana nyt oikeesti. Mutta menen kuitenkin poliisin kanssa naimisiin ja se jotenkin niin kuin tajunnomaisesti puhdistaa kaikki syytökset minua kohtaan. Karmelit jotenkin onnistuu menemään se onnistuu väittämään kaikille maailman vitu ihmisille, että joo, hän ei ole se Sly Cooper, joka on etsintä kuulutettu, vaan hän on minun uusi mieheni ja... Poliisi kumppanini, mutta se näyttää täysin Sly Cooperilta. Se on vittu, se on sormenjäljitkin on samat. Ei, kun hän on minun aviomieheni. Okei, no onnea. Tai sitten se oikeesti menee kaikille läpi, että joo, hän menetti muistinsa, eikä ole enää varasnut. Ja sitten mitä, että he me voidaan tuollaista polosta miestä heittää vankilaan. Toi on kyllä iso juttu, mitä ei ikinä kyseenalaista missään. Ei Karmelit ja Slyn suhde voi mitenkään ikinä toimia normaalisti, kun Sly on saatana maailman tunnetuin vitun rikollinen ikinä. Ja toiseksen Sly, niin kuin Karmelita hyötykäyttäjistä, Sly feikkaa muistinmenetykseen, sitten Karmelit on siellä, voisivas käyttää tämän hyödyksi, Sly, sinä olet poliisi. Olenko minä poliisi? Niin kuin Karmelita ottaa tilanteen, niin kuin käyttää tilanteen täysin hyödykseen, ettei se niinku... Se ei halua Slyta sellaisena kuin hän on. Sen pitää menettää muistiinsa ja luulla olevansa poliisi, jotta se voi oikeasti olla sen kanssa. Täytyy sanoa, että Toni tohtori Hämpäl oli just tosi tämmönen kauhean järkyttynyt ilme silleen, mitä vittua tämä... totuus tuli ilmi. En olisi voinut kuvitella, että pelissä jossain puhuvia eläimiä olisi logiikkaaukkoja. Minä kun kuvittelin, että olin geenimanipuloinut kaiken ihan täydellisesti. Luolamies hyökkää. Ja tässä minä näytän nyt kikaan, jos osaan tehdä sen. Heitätkö tartuntakameran Mörin selkeä? En. Vaan tuo... No, paska ei se toiminutkaan. Se näköjään toimii. Ehkä se toimii tuolla toisella paskalla. Koska jos... Kun heittää tommosen timangin vai vehkeen tohtori Jämmän selkeä, ja sitten Möri nostaa sen ylös tulee sähköisku, niin jos... Se eli tippuu oikealla lailla, sä voit ottaa sen uudestaan sitä lennosta kiinni ja rämpätä sitä samaa esiin, että tuohon selkeä ilman, että sun pitää hakea uusia ja sä voit olla skipa tätä koko paska. Oho! Okei. Okay. Ja löysin tämän vahingossa. Minä en tiennyt. En taida olla oikea Sly Cooper, eli minäkin sitten. Siitä tapettiin norsut ja nyt katsotaan onnistuuko tekemään tämän. Ehkä on aika, että me kaikki lopetetaan niinku... Katsotaan, onnistunko... Hei, katsokaa, minä onnistuin! Sen pystyy ottamaan sen selästä. Sen pystyy ottamaan takaisin ton... laitteen. Noniin. Ja nyt Möri tappos. Noin. Noniin. Sen pystyy ottamaan sen tohtori M:stä irti sen kristallin silloin, kun se on ottaa sähköiskua. Ja sä voit vaan rämpätä sitä samaa kristallia uudestaan siihen. Koska eihän kukaan jaksa... Kukaan ei jaksa tehdä tätä normaalisti. Tämä on niin tylsä kohta. Ehkä aika, että kaikki lakataan sanomassa, että me ollaan Sly Cooper suosari ja suuria faneja, kun emme kaikki voida tietää kaikkea tästä pelistä. Esimerkiksi minä en tiedä tuo. Ja sinä tykkäät Thievesin toimista. Ystävyys ei ole sitä, että pidetään samoista asioista. Ei se tässä ole, ei meidän ystävyys tässä ole vaakalaudella.
kyllä se on. Vaan se on tässä vaikka laudalle, että me sanotaan itseään Sly Cooper-faneiksi. No, Sly Cooper-faneus ei ole sitä, että pidetään Sly nelosesta. Eh, niin. Nyt se on se finaali. Siis niin, ei se olekaan. Niin. Se on just nimenomaan se, että jos sä pidät Sly nelosesta, että sä voi olla Sly Cooper-fane. No minä en ole fani sitten. Tämä on niin uskomatonta. Ällistyttävää. Miten Thaddeus osasi rakentaa lentävän koneen 1800-luvulla? Varmaan toimii vieläkin. Voi, olen varma, että toimii. Kiva, että pääsit näkemään tämän, tohtori Jan. Tiesin, että sä olet odottanut tätä. Olen odottanut tätä. Ja kuolemaasi. Kikka kolmonen, elikkä puskuhyökkäys perkele. Jolla kukistamme hänet. Mutta ensin pitää antaa hänen rikkoa tämä vene, jolla on renkaat. Eipä se on häntä. Se on veneauto. Et sä tiedä mikä on veneauto? Kyllä tiedän! Totta kai minä tiesin, minä vain vitsailin. No niin, me on ajattu. Mutta tosiaan. Se on ihan oikea keksintö. Joo. Sillä ajettiin maalla, vedessä ja ilmassa. Ilmassa? No sitä minä en tiedä. Jos hyppäs korkealle. Tämä on oikeasti kusetuskonsti, tämä vitun puskuhyökkäys. Kuka vittu ohjelmoi tämän vitun paskan tähän peliin? Mutta minua ei kiinnosta, koska minä en tykkää pelata tätä bossia rehellisin keinoin. Koska se on niin vaikea. Sä vaan haluut tän pelin läpi. Niin haluan, no, olet aivan oikeassa. Mitä sä aiot pelata tämän jälkeen? Minä aion pelata Shantae and the Pirate's Curse -pelin. Voi vittu! Ja sitten nyt olet yhtä heikko, mikä vittu tohtori M:n päätielle tuli, kun metallilaatu. Otetaan uusiksi. Rematch! Otetaan niin monta kertaa uusinta, että minä voitan. Ei vittujen vittu, saatanan M, tuu tänne! Ota kiinni sitä! Koukusta nyt, Sly! Tämä oli viimeinen pisa, miksi sä ota kiinni siitä koukusta? Koska se ei ole koukku, ne on hänen hämähäkkijalkansa pistettynä nippuun. Voi vittu, miksi Sly se ei osaa hyvätä vain koukkuun, jotka muistuttavat hänen omaa keppiään, jonkalaisia joka paikassa valmistetaan ja laitetaan joka seinään. Sly, miksi liimuit noin huonosti? Olet yhtä heikko kuin isäsi, voi perkele. Ja sitten viimeinen. Minä olen täysillä elämillä edelleen. Mä elän vieläkin. Ja nyt tohtori M otti käyttöön tulivoimia. Mutta oikean tulivoiman, nyt mä tapoin sen. No hit, helppo, ekalla. Et tappanut. Se ei oo kuollu vielä. Se elää ja puhuu sulle. No niin. Puhuu henkeviä. Oliks pakko? Kyllä se voisi melkein kuolla. Ei se kuole, se kuolee vasta kun tää sortuu tää mesta. Niin. Me ollaan kaikki erilaisia. Mitäkö on toi Sly meinas muuten tehdä, että ajatteliko sitä, nyt minä tapaan tuon tohtori M:n, jota minä pääsen tuonne sisäkammioon? Vai meinasko jo sillä, että hakkaan häntä, kunnes hän väsyy ja voimme keskustella ehkä, voimme keskustella asiat poikki, jakaa nämä rikkaudet. Niin, Sly on kylmäverinen murhaaja. Hänkin hakkasi arkkivihollisensa sukuisa arkkivihollisen pään paskaksi, kun tämä aneli armoa laavassa. Minä en muista tuota armon annelemista kohtaa, minä muistan vaan, että hän vittuili, että minusta et pääse eroon, saatana, minä olen ikuinen. Kiva nähdä, kaunotar. Kyllä se kiros Pop Cooperi, kun se pilas sen hän. Aivan, no tietysti. I've been selling flowers, you know. Siitä kun rivien välistä luet, niin siinä lukee, että Pop Cooper's line kivikautinen esiinsä pilasi minun Clockworkin robottipöllön häät. Koska kukat? Kuolee! Sen takia minä vihaan Coopereita. Miltä se tuntuu nyt, että Slysairan viimeisessä pelissä viimeinen hahmo, jolla sä pelaat on Carmelita Fox? Minä... Se ainoa poliisihahmo. On pakko tehdä tää Carmelita Smooth-kävely tässä vielä kerran. Ja jos tohtori M nyt tappaa minut, niin sanookohan se, että olet yhtä heikko kuin isäsi. No sitä emme saa tietää, koska minä tapaan sen. Ei se sano, mä oon testannut tämän
Ennen testaan tätä faktaa. Kaikki tarvitsevat miekkaan naisen. Se on vikatrot. Olen tutkinut tätä. Olen kuollut tahallaan nähdäkseni, että tunsiko tohtori M myös karamelittaa isän. Ja tämä on muuten Sansaro Gamesin paskamaisuutta kuvastaa tämä taas, että saat trofin siitä, kun sä karmiotaan tapat tohtori M. Sitten saat heti perään trofin siitä, että sä tapoit tohtori M. Minä laitoin PlayStation-ohjelmani pöydälle ja siinä on tuo vibraattori ja minun niin se tärisee tuossa pöydällä hienosti. Mennään. Joo. Mitenkään Bentley tänne pääsi? No se pääsi. No, koska se on hyvä hahmo tässä pelissä. Ei vittu, ei varmasti Bentley mitenkään pääsis Cooperin holvia läpi. Katsoimme, kun tohtori M jäi seisomaan paikalleen Cooperin holvin seinien luhistuessa. Hän oli himoinut Cooperin omaisuutta koko elämänsä, eikä hän aikonut luopua siitä mistään hinnasta. Tilanne oli aika täpärä, mutta Murray sai meidät ulos juuri ajoissa todistamaan Cooperin perinnön lopullista kohtaloa. Se oli katkerasuloinen hetki. Niin kuin loppu aina on! Meidän molempien ajatukset lähtivät vaeltamaan. Me mietittiin kaikkia seikkailuita, jotka toivat meidät tänne. Tapaamiamme ihmisiä ja näkemiämme paikkoja. Oli kova homma saada Sly tuon holvin sisään. Ja nyt sen salaisuudet olivat taas piilossa. Nyt pysyvästi! Mä vaan toivoin, että hän olisi löytänyt, mitä hän etsikin. Me etsittiin Slaita joka puolelta saarta, kooten koplaa jäsen kerrallaan. Mutta yllätykseksemme, häntä ei löytynyt mistään. Kuten aina, hän jätti käyntikortin, tällä kertaa miljoonien arvoisen. Kuukaudet kuluivat, eikä Slaista kuulunut mitään. Murray palasi itään kouluttautumaan gurun luo. Ilman Slaita johtajanamme, meidän piti ensimmäistä kertaa toimia itse. Se oli vaikeaa, sillä olimme olleet yhdessä orpokodista saakka. Murray ja mä ollaan vieläkin läheisiä. Viime aikoina hän on pyrkinyt ammattilaiskuljettajaksi pakettiautoluokassa. Kaikki näyttää hyvältä. Hänellä on ainutlaatuinen kyky selvitä kolareista, joissa muut menehtyisivät. Hän vain pomppaa pois! Ja pitää muistaa myös Penelope, uusi rikoskumppanini! Mä oon kuule niin rakastunut! Me lähdimme matkalle, jollaisesta en olisi osannut uneksiakaan Murrayn ja Slyn matkassa! Vaikka toivonkin, että tiemme kohtaisivat pian! Joten vaikka tämä ehkä olikin viimeinen seikkailumme yhdessä, se voi olla myös alku jollekin suuremmalle. Aika näyttää, kirjaimellisesti, sillä mä rakennan parhaillani aikakonetta. Friendship ended with Kuutti, now Jakkin mimikku is my best friend. Minä itse asiassa keksin ihan helvetin hyvän vertauksen tähän asiaan. Käytän turtleseita apunani. Käytä kuule. Tiedätkö sinä ne 2003 vuoden turtlesit, totta kai sinä tiedät. Niin, siinä hienosti siinä tuota. Siinä on hyvin grim tunnelma ja hyvin tyylitelty ja hyvin rough around the edges tyyli. Se on hieno ja hauska systeemi ja se on omalaatuinen ja hieno. Minä pidän sitä samanlaisena, samantyyppisenä kuin Sly 2. Sly 3 minä vertaisin siihen vaikka siihen 2012 turtaseihin, mitkä siinä on 3D ja iloisia ja action-seikkailua ja se on niin sellainen erilaisen paskan tuntunut, että siinä ei ole näistä samaa fiilistä kuin 2013. Et sä oo kattonut sitä sarjaa, se käy yllättävän synkäksi. No hyvä on, minä sitten vertaan sitä siihen Fast Forward-sarjaan. Älä vertaa siihen, Fast Forward on täyttä paskaa, sitä ei voi pelastaa yhtään mikään, mutta Sly 3 voi pelastaa sentään se, että se on uusia uniajan oppilaita. Kyllä, jotkut varmasti väittävät, että Fast Forward on hyvä sarja. No ne on täynnä paskaa ne ihmiset.
Kuulema mukaan Kuru piilottelee nyt New Yorkissa. Kukaan ei voi vilpittömästi ajatella, että kyllä, kyllä tuo tulevaisuuteen Turtles-sarja, kyllä se oli Turtlesia parhaimmillaan. Joo, mä itse aina vihasin sitä, se on kyllä ihan paska. Se Turtlesien hohto katoaa siitä, kun ne ei ole nykyaikaisessa New Yorkissa, vaan he ovat tulevaisuudessa. Ei se ole, ei se, että ne on mutantti niin ja Turtlesia, ei se ole enää niin outo juttu, kun ne on jossain saatana tulevaisuudessa, missä kaikki on yhtä outoja kuin ne. Joo, aivan sana kuule. Puhutaan jostain muusta kuin Turtlesia. Kuten siitä, onks että tämä tässä on tämä loppukuva, missä Sly on edelleen tuo vitun maski päässä siellä Carmeniten kanssa. Aijahan, menikö se lopputekstit jo? Kasvaa, no emme puhuta mistään enää sitten. Pam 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 pam, noin. Se oli loppu. Se. Selvisin kuin selvisinkin, mutta en olisi yksin selvinnyt tästä kyllä. Minulla olisi hervot räjähtänyt moneen kertaan. Meni sinä tunti. Nyt saatte pitkän jakson kaikki tähän lopuksi. No niin, mutta se oli viihdyttävä tunti, koska tämä on viihdyttävä. Joo, ja nyt minä hyvästelen tämän minä pelin, enkä palaa sen parin enää ikinä. Ennen kuin me pelataan sitä, me tehdään se kaksin pelivideo joskus, me luvattiin. Voi ei, voi ei. Se olisi sellainen lupaus. No hyvä on. Joskus. Joskus me teemme sen, mutta minkä takia Karmelita nyt näkyy tässä loppuun täällä kenttävalikossa nytten kuvissa, kun hän olisi osa koplaa, hän ei ole osa koplaa. Se on käytännössä, kun se meni naimisiin Inslain kanssa. Tiedätkö, mitä minä teen nyt? Laitat nauhoituksen pois. Minä laitan tuulettimen päälle ja haistetaan vitut ja kiitän ihmisiä katsomisesta ja palaamme... Meille kovin haistattavalla vitut niinku katsojille, se ei tämän... Ja minä haistetaan vitut tälle pelille, en katsojille. Älä haisteta vittuja tälle pelille, mä haistetaan vitut sulle siinä tavalla. Hyvä, samat sanat. Hei! Heippa kaikki, palataan heippa seuraavan läpipelun parissa joskus. No niin, morjens! Haistakaa vittu. Heippa!